Moi! Tervetuloa seuraamaan tätä tietoiskua proaktiivisesta asiakkuuden hoidosta. Tämän videon avulla saat käsityksen siitä, mitä proaktiivinen asiakkuuden hoito on ja mitä sillä tavoitellaan. Miten asiakkuuden hoidolle asetetaan tavoitteita sekä mitä työkaluja kannattaa hyödyntää tuloksellisessa ja toimivassa mallissa. Videon myötä pystytte starttaamaan proaktiivisen asiakkuuden hoidon sekä varmistamaan asiakaskohtaamisten tuloksellisuuden. Gamut on vuonna 2024 perustettu asiantuntijaorganisaatio ja olemme PK- ja kasvuyritysten, yrittäjien ja johtajien kumppani, unohtamatta operatiivista tasoa. Meidän missiomme on luoda asiakkaillemme parempaa liiketoimintaa, johtamista, kilpailukykyä ja kannattavuutta. Ymmärrämme koko asiakaspolun ja rahaliikenteen sekä näiden yhtymäkohdat. Asiakkaamme ovat usein vahvassa muutoksessa tai heidän on uudistuttava menestyäkseen muuttuvassa toimintaympäristössä. Me kehitämme liiketoimintaa keskittyen myyntiin, asiakkuuden hoitoon, asiakaskokemukseen, bisneslähtöiseen talouteen ja tiedolla johtamiseen. Tarpeettoman usein asiakkuuden hoidossa keskitytään siihen, mitä on jo tapahtunut. Katalyyttinä toiminnalle on ollut jokin yksittäinen tapahtuma tai tapahtumat asiakkaalla, ja niihin aletaan reagoimaan jälkijättöisesti. Mikäli tilanne on tämä, se maitolasi on jo alkanut läikkymään tai maito on kaatunut pöydälle, eli ei muuta kuin rätti käteen ja luut tuomaan. Ongelma varmasti saadaan hyvällä tekemisellä ja oikeanlaisella työkalulla korjattua, mutta mistä voi olla varma, ettei sama yllätä pian uudelleen? Niinpä, eipä juuri mistään. Olisiko aika kääntää katseet peräpeilin sijaan tulevaan? Mitä sitten tulisi tehdä? Asiakkuuden hoidon tulisi toimia proaktiivisesti ja ennakoiden. Jos on tieto, milloin se maito mahdollisesti alkaa läikkymään, on paljon helpompi pureutua ajoissa juurisyihin. Proaktiivinen asiakkuuden hoito ei ole mitään Amerikan temppuja, vaan se on ainoastaan aitoa kiinnostusta asiakkaita kohtaan. Tarvitaan riittävä määrä keskustelua asiakkaiden kanssa ja suunnitelmallisuutta siihen, miten asiakkuuksia viedään eteenpäin näiden keskustelujen myötä saadun tiedon pohjalta. Pidetään huolta asiakkaista jo ennalta, varmistetaan sitä kautta hyvä asiakastyytyväisyys ja mahdollistetaan asiakkuuksien kasvu. Perusajatuksena on varmistaa toiminnan rullaaminen asiakkuuden hoitomallin mukaisena toistuvana tapahtumien sarjana, jota voidaan kutsua esimerkiksi asiakkuuden hoidon kelloksi. Kello sisältää asiakkaasta toistuvasti tehtävän analyysin, analyysistä johdetut asiakaskohtaiset suunnitellut tavoitteet seurantakaudelle, tavoitteesta laaditut toimenpiteet mittareineen sekä säännölliset määrämuotoiset ja niitä tukevat epäsäännölliset tapaamiset aikatauluineen ja tavoitteineen. Kun asiakkaan kanssa ollaan tiivissä kanssakäymisessä, on asiakkaalla tapahtuvien muutoksien havainnointi helppoa ja niihin voidaan reagoida jo proaktiivisesti ennalta. Kertyvän tiedon pohjalta toteutetaan asiakkaasta määrävälein uusi analyysi. Proaktiivinen asiakkuuden hoito on siis ennakoimista ja asiakkaan todellisen tilanteen ymmärrystä. Tämän kautta pystytään auttamaan asiakkaita pro bono, joka syventää luottamusta ja vahvistaa asiakaspysyvyyttä, tai pystytään tarjoamaan palveluita asiakkaille, joita he eivät itse ole edes vielä tunnistaneet tarvitsevansa, mutta ymmärtävät tarpeen, kun se heille kerrotaan. Edellinen maitolasi-esimerkki jo kertoikin hieman, mitä proaktiivisella asiakkuuden hoidolla tavoitellaan. Tavoite on yksinkertaisuudessaan varmistaa jo ennakolta se, että ennakoimattomia yllätyksiä pääsee syntymään mahdollisimman harvoin. Tuskinpa koskaan niitä voidaan välttää täysin, mutta hyvällä asiakkuuden hoidolla, asiakkaan systemaattisella analysoinnilla ja asiakkaalta kertyvällä tiedolla virallisissa ja epävirallisissa keskusteluissa niitä voidaan vähentää merkittävästi. Lisäksi kun asiakastuntemus paranee, asiakkaalle on helpompi tarjota uusia palveluita silloin, kun asiakkaalla on aito tarve ja oikea ajankohta. Proaktiivisella asiakkuuden hoidolla on merkittävä vaikutus myös oman organisaation ajankäyttöön ja sen hallintaan. Kun tiedämme, mitä asiakkaalla on lähitulevaisuudessa tapahtumassa, pystytään resurssointia varmistamaan jo ennakolta. Ad hoc tekeminen vähenee ja toiminta on järjestelmällisempää sekä tehokkaampaa. Proaktiivisella asiakkuuden hoidolla tavoitellaan pitkäkestoista ja molempia osapuolia hyödyntävien kumppanuussuhteiden rakentamista. Tunnistetaan ja oikeasti täytetään asiakkaan yksilölliset tarpeet, jotka edistävät asiakastyytyväisyyttä ja tätä kautta mahdollistavat liiketoiminnan kasvua. On fakta, että olemassa olevien asiakkaiden kanssa kaupankäynti on edullisempaa kuin uusasiakashankinta. Lisäksi menetetyn asiakkaan takaisin saaminen voi olla todella kallista yritykselle. Mikäli asiakkuuden hoitoa ei ole hoidettu kunnolla ja tätä myötä on menetetty asiakkuuksia, voivat nämä vaikuttaa myös uusasiakashankintaan. Sana kiirii, jos ei asiakkaita palvella hyvin. Avainasioita hyvään asiakkuuden hoitoon on lukemattomia, mutta ohessa muutamia tärkeitä nostoja.
Hyvä asiakkuuden hoito pohjautuu pitkälti henkilösuhteiden varaan, ja henkilösuhteiden rakentaminen on ensiarvoisen tärkeää hyvän asiakkuuden hoidon mahdollistamiseksi. Edellä mainitusta syystä on tärkeää pystyä laajentamaan verkostoa asiakkaalla. Asiakkuuden hoito ei ole vain asiakasvastaavan vastuulla. Asiakkuuden hoidossa tulee huomioida asiakaskokemuksen kannalta kaikki asiakaskontaktipisteet niin työajalla kuin sen ulkopuolella. Koskaan ei voi tietää, kuka istuu viereisessä kahvipöydässä ja kuuntelee, miten omasta yrityksestä sekä asiakkaasta puhutaan. Pidä huomio asiakkaassa, ole aidosti kiinnostunut asiakkaasta myös henkilötasolla ja osoita se asiakkaalle. Asiakkuuden hoitoa ei kannata myöskään pitää salassa asiakkaalta. Kerro rehellisesti, mitä tavoittelet kumppanuudelta ja mitä arvoa haluat heille tarjota. Asiakkuuden hoito ei ole sprinttimatka, vaan maraton. Toimi pitkäjänteisesti, äläkä edes pyri löytämään pelkkiä pikavoittoja. Tee selkeä asiakkuuden hoitosuunnitelma tavoitteineen ja kontaktipisteineen, jolloin tiedät tarkalleen, mitä ja milloin on tarve tehdä. Näin säästät myös aikaa ja resursseja. Hyvin tyypillisesti asiakkuuden hoitoa mitataan myynnin mittarein, lisättynä muutamilla asiakastyytyväisyyttä mittaavilla elementeillä, joita on esimerkiksi NPS. Nämä ovat tosi tärkeitä mittareita, mutta itse asiakkuuden hoitoa tulisi mitata huomattavan paljon laajemmin. Tyypillisesti myynnissä seurataan euroja, mikä on asiakkuuden hoidon kannalta tärkeä, mutta yksistään ja lyhyellä aikavälillä mitattuna epäreilu mittari. Hyvällä asiakkuuden hoidolla ja oikeilla aktiviteeteilla eurot seuraavat perässä, ja toiminnan kehittymisen ja seurannan kannalta oleellisempia mittaroinnin kohteita ovat esimerkiksi asiakkuuden hoidon systemaattisuus, kontaktiverkoston laajentuminen, projektien ja toimituksien aikataulussa pysyminen, muutama mainittuna. Kovilla mittareilla pystytään mittaamaan koko asiakkuuden hoidon toimintaa prosessimielessä, ja asiakkuuksia ja niiden onnistumista voidaan vertailla ristiin. Asiakkuuden hoidon onnistumista seuratessa on kuitenkin ensiarvoisen tärkeää muistaa myös pehmeämmät mittarit, jolla voidaan varmistaa yksilötasolla niin yrityksen kuin myös asiakkaiden yhteyshenkilöiden tyytyväisyys palveluun. Asiakkuuden hoitoon on olemassa lukuisia eri työkaluja, joita ei välttämättä kannata ottaa edes käyttöön. Ei ainakaan päivänä yksi. Tyypillisesti yrityksillä on käytössä CRM, tiedostonhallintatyökalut sekä yleiset toimistosovellukset, joiden avulla päästään jo mainiosti alkuun. Tärkeintä on tiedon koostaminen siten, että se on kaikilla tarvittaessa käytössä, sekä tiedon analysointi ja jalkauttaminen konkreettiseksi suunnitelmaksi siitä, mitä asiakkaan kanssa tulee tehdä, jotta asiakas tulee oikealla tavalla palvelluksi. Hyvä tapa lähteä liikkeelle proaktiivisessa asiakkuuden hoidossa on analysoida nykyasiakkaat, kirjata niissä oleva tieto järjestelmällisesti ja johtaa siitä sekä asiakaskohtaiset että asiakassegmenttikohtaiset toimenpidesuunnitelmat. Kun toiminta on saatu liikkeelle ja luontainen prosessi asiakkuuden hoidolle on saatu määriteltyä, voidaan järjestelmäpuolta lähteä kehittämään tukemaan asiakkuuden hoitoa. Tässä vaiheessa ei kuitenkaan kannata haksahtaa siihen, että valitaan järjestelmä, jonka ympärillä prosesseja joudutaan muokkaamaan, vaan valitaan ja tarvittaessa muokataan järjestelmää tukemaan prosesseja. Järjestelmä ei siis saa ohjata asiakkuuden hoitoa, vaan järjestelmän tulee tukea asiakkuuden hoitoa. Tällöin asiakkuus ja asiakkuuden hoito pysyy keskiössä, eikä toiminta ohjaudu järjestelmän rajoitteiden mukaan. Proaktiivisessa ja suunnitelmallisessa asiakkuuden hoidossa korostuu päivätason suunnitelmallinen tekeminen aina vuositason suunnitelmalliseen tekemiseen saakka. Tekeminen tulee suunnitella aina tehtävätasolle asti, ja tässä esimerkiksi vuosikellomallinen työkalu on hyvä tapa jäsennellä ja aikatauluttaa tekemistä. Joku voisi tietysti kysyä, kannattaako proaktiivinen asiakkuuden hoito taloudellisesti. Kannattaa ehdottomasti. Asiakkaat ostavat tutkitusti huomattavan paljon helpommin nykyiseltä toimittajalta, kun toimittaja on osannut hoitaa asiakkaansa jo aikaisemmin hyvin, ja kun toimittajalla on tarjota oikea ratkaisu oikeaan hetkeen. Kamutilta löytyy vuosikymmenien kokemus proaktiivisen asiakkuuden hallinnan käynnistämisessä ja sen tukemisessa päivittäiseksi toiminnaksi. Haluamme auttaa asiakkaitamme hoitamaan heidän asiakkaitaan paremmin ja tehokkaammin paremman asiakaskokemuksen varmistamiseksi. Olemme rakentaneet lukuisille yrityksille kannattavan ja toimivan asiakkuuden hoitomallin, jonka myötä on paitsi saatu parannettua asiakastyytyväisyyttä, saatu myös vahvaa kasvua nykyasiakkuuksissa sekä mahdollistettu uusasiakashankintaa suositusten ja tunnettuuden kautta. Ota yhteyttä ja keskustellaan, miten voisimme auttaa teidän asiakkaitanne.